Olipa se lähellä. Ajoin liian lujaa, vaikka pihasta tulevan auton olisi kuulunut väistää minua. Ei sen kuljettaja voi nähdä aidan läpi, että minä pyöräilen jalkakäytävää pitkin kovalla vauhdilla. Hiljennän nopeutta kävelyvauhdiksi hyvissä ajoin, ennen talon pihan porttiaukkoa ja katson, onko autoa tulossa. Kun huomaan pihasta tulevan auton, pysähdyn varmuuden vuoksi kokonaan. Nyt voin jatkaa matkaa, koska kuljettaja on selvästi nähnyt minut.